Moi, mä oon Juunas Kesti ja mä ajattelin tehdä teille videon LPG-laitteesta, mikä se on ja mitä sillä tehdään. Tähän videoon mä oon valinnut nyt tämän kauneuspuolen ja tässä muutamia esimerkkejä naisten vartaloille sopivista hoidosta. Eli voidaan hoitaa selluliittiä, nestettä ja ihoa esimerkiksi kiinteyttää. Eri vartalotyypeillä on omat hoitonsa. Myös mikäli asiakkaalla on joku tietty kohta, missä kokee ongelmia, niin niitä voidaan valita erikseen, kuten tuosta aiemmin näkyy. Myös kasvoille LPG:llä löytyy erinäisiä hoitoja. On anti-aging, on silmänympärystä, puhdistavaa, heleyttävää ja niin edelleen. You name it. Tässä seuraavassa tulee vähän pätkää selluliitti-endermologihoidosta, miten se tehdään. Eli asiakkaan kanssa, kun ollaan valittu se ohjelma, eli missä ne ongelmat on, niin sitten valitaan siihen se hoitokokonaisuus. Ja tosiaan tässä selluliittihoidossa esimerkiksi, niin tämä homma lähtee tuosta takapuolesta. Ja tämä nyt on vielä reaaliaikaista. Tässä on niinku selluliitin tasoitus menossa. Tässä tämä video nyt 20 kertaa nopeutettu ajan säästämiseksi, mutta tämmöisen hoidon kesto on yleensä noin 40 minuuttia. LPG-hoitohan tehostaa esimerkiksi rasvan polttoa 30%, parantaa lymfa- ja verenkiertoja, eli jos on ongelmia nesteiden kanssa, että kroppa turpoaa, ne saadaan hoidettua pois. Myös urheiluvammoja ja miksei muitakin vammoja pystytä hoitamaan. Mikäli tämmöinen LPG-hoito kiinnostaisi ja sen mahdollisuudet, niin suosittelen ottaa muhun yhteyttä joko Facebookin, Instagramin, sähköpostin, puhelimitse tai mun kotisivujen kautta. Niin voi tulla tänne juttelemaan ja katsotaan sitten yhdessä, että mitä voidaan tehdä. Tämmönen tämä endermologihoito lyhykäisyydessään on. Tosiaan mikäli kysyttävää, niin rohkeasti vaan yhteydenottoa. Kiitos katsomisesta.